Tässä valankansallisen kulttuurin rahvahantajan keskuksessa Pietti Hvastavus Jessolan Valgen Kodinen taidostudien opastujien ja johtajan kel. Taidetapaaminen omistettiin Venäjällä jatkuvalle elokuvan vuodelle. Elokuvataide on tärkeä osa kansallista kulttuuriamme. Aikoinaan niin kaupungeissa kuin maaseudulla toimi elokuvaklubeja. Uusi vuosisata on uusien menetelmien aika. Nykyään elokuvia ja animaatioita voidaan toteuttaa tietokoneen avulla. Essoillassa vuodesta 2010 toimiva Oleg Obnosovin johtama Valon talo -taidestudio on tässä ajassa tuottanut 7 piirroselokuvaa. Animaatiokokemusta on kertynyt sen verran, että se varmasti ihmetyttää samalla inspiroi taiteeseen monia nuoria sekä antaa innostuneen startin tulevalle harrastukselle. Se on nähtävästi ainoa studio Luoteis-Venäjällä, missä opetetaan ja samalla tuotetaan animaatioita. Se on sivistyslaitos, jonka pohjalla lapset voivat tutustua tietokonegrafiikkaan ja kokeilla itseään tällä alalla. He käyvät läpi laajan koulutuskurssin. Pyrimme herättämään lasten kiinnostusta piirroselokuvien tekemistä kohtaan. Keskuksessa pidetyn tapaamisen aikana läsnä olleilla kerrottiin animaation tekemisen vaiheista. Studion johtaja ja kasvatit keksivät ja kirjoittavat piirroselokuvan käsikirjoituksen huomioiden kaikki seikat, tarinan aiheen, sisällön ja idean. Sen jälkeen luodaan hahmot, pohditaan kohtaukset ja tapahtumapaikat, kuvat viedään tietokoneen editointiohjelmaan. Se on todella pitkäaikainen prosessi. Animaation tekeminen kestää noin vuoden verran. Siihen kuuluvat valmistuskausi ja peruskausi. Jokainen kestää noin puoli vuotta. Täytyy piirtää hahmot pohjautuen käsikirjoitukseen. Niin saadaan aikaan ohjaussuunnitelma, jonka mukaan ryhdymme editoimaan elokuvan. Musiikki ja tekstit valmistetaan etukäteen. Täytyy osua oikein äänitettäessä elokuvan hahmojen repliikit. Studion tuottamat animaatiot ovat etupäässä karjalan kielellä. Niitä esitettiin erilaisissa, muun muassa suomalais-ugrilaisten kansojen festivaaleissa sekä Moskovassa. 3 piirroselokuvaa on päässyt voittajien joukkoon kansainvälisissä kilpailuissa. Studion suunnitelmissa on tuottaa Kintahan kylän asukkaiden seikkailuista Pietarissa kertovan animaation. Tähän työhön on jo ryhdytty. Tapaaminen pidettiin Karjalan kansallisen kulttuurin ja kansantaiteen keskuksen vuodesta 2014 vetämän lahjakkuuksia syrjäseudulta -taidehankkeen puitteissa. Hanke tavoittelee yleisen tietoisuuden lisäämistä niistä kaikista lahjakkaisista ihmisistä ja taiteellisista kokoonpanoista Karjalan piireistä, joita meillä on. Reino Ruge, Vladimir Slavov, Pavel Muzyka, Viestit Karjala, Petroskoista.